Tervetuloa WordPress-oppaan pariin. Tällä kertaa käymme läpi lisäosion asennuksen ja käyttöönoton. Lisäosia voi asentaa kahdella tapaa, kuten teemojakin. Lisäosan voi asentaa WordPressin lisäosahakemistosta tai sitten siirtämällä lisäosan tiedostot WordPressiin. Pääsemme asentamaan lisäosaa lisää uusi kohdassa. Lisäosia voi etsiä vapaasana haulla tai klikkaamalla jotakin suosittua avainsanaa. Lisäosista löytyy myös muutama valmis lista, joista näkee suositelluimmat, suosituimmat ja uusimmat lisäosat. Kun haluttu lisäosa on löydetty haulla, sen voi helposti asentaa kahdella klikkauksella. Tämän jälkeen lisäosan voi vielä ottaa käyttöön. Käyttöönoton jälkeen lisäosaa voi alkaa käyttää. Se, miten lisäosaa tulisi käyttää, riippuu täysin siitä, mikä lisäosa on kyseessä. Toinen tapa asentaa lisäosa on siirtää se paikalliselta koneelta zip-paketissa. Tätä tapaa tarvitaan erityisesti silloin, jos asentaa jotakin maksullista premium-lisäosaa, sillä niitä ei löydy WordPressin lisäosahakemistosta. Jos olet asentamassa ilmaista lisäosaa, joka ei löydy lisäosahakemistosta, olisin hyvin kriittinen lisäosaa kohtaan, sillä siitä saattaa löytyä esimerkiksi haittakoodia. Mikä on se syy, miksei lisäosa ole virallisessa hakemistossa? En tiedä yhtäkään suosittua ilmaista WordPress-lisäosaa, joka ei löytyisi hakemistosta. Asennetut lisäosat kohdassa listataan kaikki asennetut lisäosat. Tästä listasta lisäosia voi vielä ottaa käyttöön, poistaa käytöstä ja poistaa kokonaan järjestelmästä. Lisäosia voi suodattaa tilan mukaan ja niitä voi myös hakea vapaasana haulla. Massatoimintojen avulla voi ottaa käyttöön, poistaa käytöstä, poistaa tai päivittää kerralla useita lisäosia. Näyttöasetuksista voi säätää taulukon sarakkeet ja näytettävien lisäosien määrän.